Matti Nykäsen mäki tuolla taustalla. Lähdetään käymään siellä. Viidellä pääsee tänne mäkihyppyritornin yläosaan. Se kahvi on tuossa alakerrassa. No niin, nyt ollaan Mestoella. Jyväskylän kaupunki. Tuossa rupeaa oikeastaan olemaan. Onpas korkealle. Tuolla on Laajavuoren laskettelurinteet tuolla ja sitten menee hyppyrimäki. On aika korkea kyllä. Täytyy myöntää. Takana on sitten jotakin muuta. En erityisesti tykkää kyllä korkeista paikoista. Vähän rupeaa aina jänskättää korkealla. Kaiteeseen nojailut ja muuta. Tällainen tämä. Tää on se näköala tasan vähän vielä korkeammalla. Tuolla olin äsken tossa. Tää on helvetin turvallisempi, kun tässä on tämmönen aita. Tuolla itse asiassa on vielä vähän korkeammalla antennia ja muuta. Tosta näkyy samalla tavalla tuo Laajavuori. Laskettelurinteet ja kaupunki on tuolla päin. Tosta pääsisikö vielä muutaman metrin korkeammalla. En tiedä onko tarvetta mennä. Täällä on sitten taas tää. Tuolla on niinku palokka. Pohjoispuoli Jyväskylästä. Aika lailla metsäistä. Olisiko Vesanka tuolla suunnalla jossakin ja Keuruu. Ja laskettelurinteen toi toinen puoli menee sitten. Toinen suunta menee tonne päin. Laajavuoressa sijaitsee viiden hyppyrimäen muodostama mäkihyppystadion. Yksi hyppyrimäistä on nimetty menestykkään jyväskyläläisen mäkihyppäjän Matti Nykäsen mukaan. Tämmönen iso betoninen, missä äsken kävin. Vuonna 65 käytetty mäki sai nykyisen nimensä, kun Matti Nykänen voitti Galgarin olympialaisissa 1983. kultamitalia. Mäki on saanut hiljattain ylleen pysyvän valaistuksen, jolla kunnioitetaan kauniisti Matti Nykäsen muistoa. Valaistus on ohjelmoitava, mikä tarkoittaa, että valaistusta voidaan vaihdella tapahtumien ja juhlapäivien mukaan. Perusvalaistuksen nimi on hyppääjä. Kesällä mäellä voi käydä piipahtamassa hyppytornin juurella sijaitsevassa mäkikahviossa, jossa voi nauttia tuoreita korvapuusteja ja jäätelöä. Hyppyrimäen näkötornista kannattaa myös käydä ihastelemassa upeaa Jyväskylän ylle
avautumaan panoraamanäkymää. Siellä juuri kävin 5 euron hintaan. Kävin tosiaan tuolla takana ylhäällä. Tässä oli 50 metriä suunnilleen korkea. Tuolla näkyy kaupunki ja sitten näitä pienempiä hyppyrimäkiä tuossa. Ja tää on se iso mäki ja tuolla takana vielä joku vielä pienempi, mistä lapset ja nuoret hyppää. Visit Jyväskylä sivuilta löytyy täältä puhelimesta näitä tietoja, mitä luin. 13 metriä hyppypituusennätys Risto Jussilaisella kuulema opas kertoi näin. Tämmönen oli Matti Nykäsen mäen video. Mitäs tykkäsit? Pistä kommenttia tai peukkua, jos tätä video oli ihan ok. Tässä vähän dronella kuvaili loppuvaiheessa ja sitä ennen GoProlla. Ja kännykälläkin pari kuvaa, voitaan saada mukavasti sitten nimitettyä tähän videoon. Muuten niin videon teko on taas tulla kotosalla sitten ja puhelimellakin välillä voi tehdä videoita. Morjesta.